Moikka! Mä käännän kohtaan kameran, kun tää on aika uskomaton juttu, mitä mä näin täällä tiellä, kun mä kävelen täällä metsässä. Ja tosiaan, Jeesuksen veren suoja olkoon tämän videon yllä ja Pyhä Henki johdata, mitä mä sanon. Ja nyt mä käännän tämän kameran. Joku on piirtänyt tämän viivan tänne tien poikki. Tätä viivaa ei ollut tässä aikaisemmin muutamia tunteja sitten, kun mä tulin tätä samaa tietä toiseen suuntaan. Sillä välillä joku on piirtänyt tämän viivan tähän. Ja koska mä en usko sattumiin, niin mä uskon, että tämä on profetaalinen. Ja nyt me voidaan tehdä yhdessä tämä profetaalinen teko. Tämä voi tarkoittaa myöskin sitä, että Jumala on piirtänyt niin kuin viivan, että enough is enough, eli että ikään kuin tarpeeksi on, että tämä on nyt tarpeeksi, kaikki mitä on tapahtunut tähän mennessä. Ja tavallaan nyt voidaan myöskin astua tästä yli. Hetki vaan, mä käännän kameran, kun täältä tulee ihmisiä, niin käännetään tänne suuntaan. Odotellaan vähän aikaa, niin. No niin, okei, eli jatketaan taas. Eli tosiaan, niin tässä oli tää viiva. Mä menen nyt vielä vähän tänne taaksepäin. Niin tosiaan, niin me voidaan ikään kuin tehdä tämä juttu nyt yhdessä. Tehdä tällainen profetaalinen teko, että astuu tästä yli. Sinne meidän uuteen. Astuu sille puolelle viivaa, missä meidän on kuulunut ollakin. Mihin Jumala on tarkoittanut, että me astuttaisiin siihen uuteen. Se voi olla myöskin meidän luvattu maa. Joka tapauksessa nyt me ollaan toisella puolella. Me ollaan toisella puolella. Jeesuksen nimessä. Muistakaa koetella kaikki.